Perusidea lupaushankkeessa on se, että tiedotetaan nuorisotakuusta, yhteishaun muutoksista, opintopolusta. Pyritään helpottamaan tämmöistä nivelvaiheen siirtymistä perusopetuksesta toisen asteen opetukseen. Eli pyritään siihen, että saataisiin jokainen meidän nuori jonkun toiminnan piiriin. Hyvä vaihtoehto on se toisen asteen koulutus, joka antaa jonkinnäköisen pätevyyden, mutta että ihan yhtä tärkeää myös sitten se, että osataan heitä kohdistaa sinne oikeille aloille ja saadaan ne koulutusurat kohdillensa alusta asti. Että ei olisi jäisi niitä turhia välivuosia tai jäätäisi turhaan sinne kotiin odottelemaan, että mihinkä mä nyt menisin ja mikä musta isona tulisikaan. Olen Meriläisen Taru ja olen toiminut tässä Y-Campus-projektissa projektikoordinaattorina täällä Sastavalan koulutuskuntayhtymässä Vammalan ammattikoulun päässä. Y-Campuksen lähtökohtana on ollut luoda yrittäjyys ja yrittäminen tunnetuksi. Y-Campuksen aikana on myös otettu sitten käyttöön tämä nuori yrittäjyysvuosi, jossa sitten opiskelijoilla on mahdollisuus toteuttaa esimerkiksi työssäoppimisjaksonsa nuorina yrittäjinä. Opettaja kysyi, että olisiko mahdollista, että suoritettaisiin työssäoppiminen niin, nuorena yrittäjänä ja siihen sitten vähän kipinä löi ja siitä sitten lähdettiin perustaa yritystä ja kieputettiin sitä se yhden työssäoppijaksoa. Opiskelija perustaa itsellensä yrityksen, jonka avulla esimerkiksi meidän alalla tehdään ulkopuolisille yrityksille tai sitten yksityishenkilöille tehdään erilaisia tilauksia. Se oli kahvilayritys, se oli toisena vuotena ja me pidettiin tuossa alakerrassa kahvilaa opiskelijoille. Meillä on nyt tätä ennen ollut 3 kertaa ollaan oltu seinäkiipeilemässä sisällä noiden maurien kanssa ja nyt ollaan täällä. Mä joudun nyt sukeltaa. No sit saa sukella. Just. Vitsi. Mikä tossa oli niin kauheaa? Pelottaa. Kun me kuultiin joskus syksyllä, että Mauri käy seinäkiipeilyhommia, niin me sen jälkeen sitten koko talvi kerjattiin Maurilta. Mauri, mekin halutaan seinäkiipeilemään. Koska sinä veit meidät seinäkiipeilemään? Sitten se vissiin hermostui meihin ja tässä ollaan. Ensin vähän mietti, että mitäköhän tästä tulee, tiputtaako Mauri minut vai ei. Ja sitten siihen meni reunalle ja ootti, että se 8 metriä olisi paljon korkeampi, mutta ei se 8 metriä ole kauhean korkea. Kauhean nopeasti minä sitten tuolla alhaalla olin, istuin takamuksella, niin kun ei jalat pitäneetkään siellä enää. Oli kivaa, mutta loppui liian pian.